Joo, eli siinä on nyt veneen toinen esittely. Alumacraft Jonboat MV1448. Nyt se on teipattuna ja valaamina vesille lähtee. Eli veneen pituus on 4,3 metriä ja leveys 1,8 metriä. Maksimikuorma 401 kiloa ja 4 henkeä. Aina oli tällä veneellä 129 kiloa, eli ei paina juuri mitään. Ja se on teipattu nyt. Teipattu ulkopuolelta ja sisäpuolelta löytyy kanssa sitten pikkusen teippiä. Ja ei siinä mitään. Lähettää Jonboatilla vesille tuossa ja joo, ensi tunnelmat Jonboatista, niin ei voi muuta sanoa kuin 5/5. 5/5, että on kyllä vakkaa vene. Vakkaa vene ja hyvin kulukkoon. Mulla on tosiaan tässä 6-heppanen Merkuri. Merkuri ja voi ottaa tuosta vähän testiajua, että mitenkä se tällä 6-hepposella liikahtaa, että tuosta nähdään sitten nopeus. Elikkä 129 kiloa on painoa vennellä ja otetaan, kun minä olen yksin, niin itse on liikenteessä, niin otetaan vähän testiä, että miten se lähtee. Sillä päässä on aika haipakkata tämän kokoisessa vennessä, että jos ottaa niinku suhteen huomioon, että sillä on tosiaan 6-heppanen nyt perässä ja jos nyt äkkiseltä miettii, että sinne sen 25-hepposen laitas, minkä siihen pystyy, niin sehän on kuin pikaa vene sillä. Että yli 20, kovimmilla on 24 päässyt tänä päivänä tällä, niin ihan hyvää vahtia. Kyllä riittävästi ainakin itselle, että sen nopeammin ei tarvitse kulkea. Ja ei siinä mitään. Jatketaan täällä harjoituksia, mutta siinä on tosiaan ensimmäisiä tunnelmia tältä venneestä ja